Imperfekti. Harjoitus. Tässä videossa harjoitellaan imperfektiä. Videon kuvauksessa on linkki tehtäviin ja linkki vastauksiin. Ensin lataa tehtävät ja tutustu niihin. Kuulet kertomuksen 2 kertaa. Ensin kuulet kertomuksen kokonaan. Sen jälkeen kuulet kertomuksen 2 kerran. Kertomuksessa on pienet tauot. Vastaa kysymyksiin. Lataa vastaukset ja tarkista. Osa 1. Eilen mulla oli aivan erikoinen päivä. Sehän oli pääsiäissunnuntai ja me menimme käymään mun äidin luona. Lapset maalasivat kananmunia ja odottivat innolla, että saavat paljon suklaamunia mummolta ja vaarilta. Me menimme autoon, mutta se ei käynnistynyt. Kaikki hermostuivat, koska kukaan ei tiennyt, mitä tehdä. Onneksi naapurimme Pentti oli menossa samaan suuntaan ja tarjosi meille kyydin. Minä ja lapset mahduimme takapenkille. Kaupungissa oli yllättävän paljon liikennettä. Ikään kuin kaikki päättivät matkustaa juuri tähän aikaan. Matka kesti melkein tunnin. Lapsille tuli nälkä ja he alkoivat kiukutella. Vihdoinkin saavuimme mummolaan. Oli todella mukava nähdä pitkästä aikaa. Pöytä oli jo katettu. Menimme olohuoneeseen ja hätkähdimme. Mummon yleensä kiltti koira varasti kinkun ja oli syömässä sitä lattialla. Mummo tirskui ensin ja kohta me kaikki nauroimme, hohotimme ja hörötimme. Kukaan ei ollut vihainen koiralle. Vihdoinkin istuimme pöytään ja rentouduimme. Meillä ei ollut kiire, juttelimme rauhassa ja söimme herkkuja. Mun äiti kyllä osaa laittaa hyvää ruokaa. Illalla isäni vei meidät kotiin. Tyytyväiset lapset nukahtivat autossa ja meidän piti kantaa heidät sänkyihin. Olihan se mukava päivä loppujen lopuksi. Osa 2. Eilen mulla oli aivan erikoinen päivä. Sehän oli pääsiäissunnuntai ja me menimme käymään mun äidin luona. Lapset maalasivat kananmunia ja odottivat innolla, että saavat paljon suklaamunia mummolta ja vaarilta. Me menimme autoon, mutta se ei käynnistynyt. Kaikki hermostuivat, koska kukaan ei tiennyt, mitä tehdä. Onneksi naapurimme Pentti oli menossa samaan suuntaan ja tarjosi meille kyydin. Minä ja lapset mahduimme takapenkille. Kaupungissa oli yllättävän paljon liikennettä. Ikään kuin kaikki päättivät matkustaa juuri tähän aikaan. Matka kesti melkein tunnin. Lapsille tuli nälkä ja he alkoivat kiukutella. Vihdoinkin saavuimme mummolaan. Oli todella mukava nähdä pitkästä aikaa. Pöytä oli jo katettu. Menimme olohuoneeseen ja hätkähdimme. Mummon yleensä kiltti koira varasti kinkun ja oli syömässä sitä lattialla. Mummo tirskui ensin ja kohta me kaikki nauroimme, hohotimme ja hörötimme. Kukaan ei ollut vihainen koiralle.
Vihdoinkin istuimme pöytään ja rentouduimme. Meillä ei ollut kiire, juttelimme rauhassa ja söimme herkkuja. Mun äiti kyllä osaa laittaa hyvää ruokaa. Illalla isäni vei meidät kotiin. Tyytyväiset lapset nukahtivat autossa ja meidän piti kantaa heidät sänkyihin. Olihan se mukava päivä loppujen lopuksi. Vastaa kysymyksiin.